Hyvää huomenta. Viime viikolla aamukahvissa oli pieni tekninen ongelma. Siksi tänään aamukahvilla katsotaan sama juttu. Vielä yhtä tärkeä. Teema on, oletko syönyt? Kun työkaveri töissä kysyy, oletko syönyt? Mitä se oikein tarkoittaa? Katsotaanpa. Oletko syönyt? Puheessa. Oletko? Ootsä? Ootsä? Ootsie? Syönyt. Oletko? Ootsä? Ootsä? Ootsie? Syönyt. Mä itse olen kotoisin Salosta. Ja mä sanon, ootsä? Ootsä syönyt? Ootsä syönyt? Missä sinä asut, voit kuulla, ootsä? Ootsä? Tai jos asut esimerkiksi Itä-Suomessa, voit kuulla, oot sie. Oletko? Ootsä? Ootsä? Oot sie? Syönyt. No, jos työkaveri kysyy, oot sie syönyt? Hän haluaa ehkä mennä syömään sun kanssa. Mitä vastaat? Joo, mä kävin jo syömässä. Mä kävin jo syömässä. Tai en vielä. Mihin mennään? Mihin mennään syömään? Tuletko? Tuletko sinä syömään? Tarkoittaa, minä menen, tuletko mukaan? Kysymys, tuletko? Tuletko? Minä menen, tuletko mukaan? Mä menen, tuuksä mukaan? Tuletko? Tuuksä? Tuutsä? Tuutsie? Syömään. Tuletko sinä syömään? Tuutsä syömään? Tuutsä syömään? Tuutsie syömään? Taas minä sanon tuutsä. Tuutsä syömään? Tuletko? Tuutsä? Tuutsä? Tuutsie? Me mennään syömään. Tuuksä mukaan? Voit sanoa työkaverille, jos haluat, että hän tulee mukaan sun kanssa lounaalle. Tuuksä mukaan? Kysymys, tuletko? Minä menen. Tuletko mukaan? Menetkö? Menetkö? Meeksä? Meetsä? Meetsie? Menetkö? Menetkö sinä syömään? Kysymys menetkö on erilainen kuin tuletko. Menetkö? Minä en mene. Tai en tiedä vielä. Jos sinä menet, ehkä myös minä tulen mukaan. Menetkö? Minä en mene tai en tiedä vielä. Menetkö sinä syömään? Meetkö syömään? Meetkö syömään?
Meet sie syömään. Minä sanon, meeksä syömään. Meeksä syömään? Mulla on eväät. Mulla on eväät. Mulla on eväät. Eväät, ruoka mukaan. Mulla on kotona ruokaa. Mä otan ruoan mukaan töihin tai kouluun tai kurssille. Se ruoka on eväät. Eväät, ruoka mukaan. Ruoka mukaan. Eväät. Mulla on eväät, mä en tuu syömään. Mulla on eväät, mä en tänään tuu syömään. Jos työkaverilla usein on eväät, usein on eväät, mutta joskus hän tulee syömään, voit kysyä, tuuks sä syömään? Vai onko sulla eväät? Onks sulla? Onko sinulla? Tuuksä syömään vai onko sulla eväät? Tuuksä syömään? Tuutsä syömään? Tuutsie syömään? Taas minä sanon, tuuksä syömään? Tuletko sinä syömään? Oletko syönyt? Oletko syönyt? Ootko sä syönyt? Oot sä syönyt? Oot sie syönyt? Tuletko sinä syömään? Tuletko minä menen? Tuletko mukaan? Tuletko? Tuutko sä syömään? Tuut sä syömään? Tuut sie syömään? Tuletko? Minä menen. Tuletko mukaan? Menetkö sinä syömään? Meetkö sä syömään? Meet sä syömään? Meet sie syömään? Menetkö sinä syö? Kysymys, menetkö? Minä en mene. Tai en tiedä vielä. Tai en tiedä vielä. Eväät. Eväät. Ruoka mukana. Jos minulla on ruokaa kotona, mä laitan sen purkkiin ja vien töihin mukaan. Se on eväät. Eväät. Mulla on eväät, mä en tänään tuu syömään. Tuuksä syömään vai onko sulla eväät? Tänään mulla on eväät, mä en tuu tänään syömään. Kiitos aamukahvista ja nähdään taas. Moikka!